Mä höpöttelin äsken todella pitkään tälle kameralle sillä tavalla, että se ei ollut edes päällä. Silloin tuli ensimmäistä kertaa semmonen hullu olo, että mitä mä oikein teen? Mä höpötän jollekin elottomalle esineelle. Silloin vähän hävettiin. Mut nyt taas kun se on päällä, niin nyt taas tuntuu siitä, että mä puhun jollekin, kuka siellä ikinä onkaan, katsomassa videota. Ihan hulluja krässäyksiä tein äsken tossa ja lensin itseäni päähänkin muun muassa, mutta sitä nyt ei tullut videolle, kun se oli poikki. Mut toi tuli videolle. Autopesuun ja sitten keksitään jotain siistiä. No niin, mä lähdin pesemään autoa ja sitten mulla on drone mukana. Niin tästä tulee varmaan ihan mukava reissu siis. En tiedä vielä minne on menossa kuvailemaan, mutta mä ajattelin nyt vähän kuvailla tätä autoa. Mutta se on niin törkynen, että nyt mennään pesemään autoa ja sitten sen jälkeen mennään vähän. Sää on nyt ollut tosi haastavaa. Mulla on monta päivää tehnyt mieli lähteä kuvailemaan tuolla kopterilla jotain, mutta sää ei ole vaan antanut periksi. On ollut joko sateista tai sitten ihan älyttömän tuulista. Ja silloin mä en kehtaa sillä lähteä lentelemään. Joten nyt vihdoin viimein. Jaha, kamera kaatui sinne. Ui, ja rekka. Ui, saatana. Anteeksi. Kirahani pelästyi. Oli jännittävä tilanne, lasit päähän, niin kaikki on hyvin. Nyt vihdoin viimein tuli semmonen sää, että sitten pystyi lähtemään tämmöiselle hauskalle kuvausreissulle. Ai, pikku ipanoita tiellä. Kuumottavia tilanteita. Auto pesti ja on taas ihan törkeen hienon näköinen. Se on jännä juttu, että kun auto on likainen, niin se ei näytä yhtään niin hienolta. Mutta sitten kun se on pesti, niin voi että se on kyllä nätti. Tänään ei todellakaan olisi kannattanut lentää dronella. Mutta jotenkin mä katsoin, että no ei tää nyt niin paha tuuli oo. Että kyllä mä nyt voin lentää. Olihan täällä ihan törkeen puuskittainen tuuli. Ja mä meinasin ekaa kertaa, mä meinasin krässätä mun droneen. Ja sekäs olisi oikeasti sapettanut.
oikein isosti. Huhhuh. Koskaan... Ole hiljaa. Koskaan en ole tolla tavalla noin holtittomasti lentänyt sillä tai typerästi oikeastaan. Et tällä kertaa oli oikein semmoinen typerä lentokerta. Mutta mä sain ihan varmaan ihan hyvää materiaalia kuitenkin kuvattua lohdutukseksi siitä. Niin. Hyvin meni. Loppujen lopuksi kaikki meni hyvin. Nyt mun täytyy vielä lähteä hakemaan bensaa, niin pääsee vielä kotiinkin asti. Niin mä laitoin mun aurinkolasit. Noniin. Jee. Okei, mun on taas tunnustettava. Mä oon erittäin pahassa energiajuomakierteessä jälleen. Tää kesä on oikeesti tullut vedetty jos jonkinlaista energiajuomaa. Ja pitäisi taas oppia pois siitä pahasta tavasta, että aina kun menee kauppaan, niin sieltä pitää ottaa energiajuomaa. En suosittele kenellekään todellakaan. Ai, mutta tää on niin hyvää. Ei ole maksettu mainos, niin kuin ei tämäkään. Tää on vaan vanha työvaate, älkää siitä välittäkö. Mut tommonen joku Celsius, nyt on S-marketeissa tommosissa tämmösiä. Ihan mielettömän hyviä. Kaikki oikeastaan niistä. En suosittele. Aha, se lähtikin kuvaamaan. Sanotaan nyt vaikka sitten tähän väliin, että se on moro. Tämä video oli tässä. Nähdään seuraavalla videolla.